Hyvää huomenta. Nyt kerrankin voi sanoa, että nukuinpa aika hyvin. Mutta olisin nukkunut ehkä pidempäänkin, heräsin tuossa 7.30, mutta tuli niin pahtava kuuma tonne telttaan ja Jarilla on tollanen kupoliteltta, missä saa kyljet auki, niin silloin varmaan ehkä ok tuolla olla vielä, mutta mulla toi tämmönen tunneliteltta, niin tuli kyllä niin pahtavan kuuma, että oli vaan senkin takia pakko lähteä jalkeille, mutta sain kyllä ihan hyvät yöunet. Muutaman kerran ehkä heräsin, mutta se on aika tyypillistä, että ei siinä mitään. Mutta nyt on hyvin nukuttu ja erittäin lämmin päivä tulossa. Se ihan lähestulkoon 30 nyt pamahtaa lukemat ihan loppureissu ajaksi. Ja mikä mulla on nyt vähän vanha, tommonen vuorokauden vanha säätiedotus, niin tänäänkin 2.7 ja siitä vielä ylöspäinkin päivän korkeammat lukemat. Eli nyt saa kyllä aurinkorasvaa läträtä ja on saanut vähän aikaisemminkin tietenkin, kun ollaan joella, niin ei ole käsivarsillekaan minkäännäköistä suojaa siinä meloissa. Ja pitkä paita on tietysti vähän hankaa, kun on niin kuuma ja näin. Niin mutta ehkä olisi tommosia jotain pitkähihaisia hellepaitokin olemassa, täytyy selvittää. Ennen seuraavaa reissua jotain tämmöisiä UV-suojapaitoja, niin voisi olla aika kova sana täällä, mutta eipä osannut arvata, mutta kuitenkin. Niin. Mä vedän tässä aamukahvit niin kuin aina retkellä ensimmäisenä heti kun herää. Ja mä tykkään istuskella aina yksin tässä. Mä oon sanonutkin Jarille, että sen kun nukkuu vaan pidempään, että ei ole mitään paineita, että jos se kuulee, että mä herään ja kolistelen tää pikkasen, niin saa jatkaa unia mun puolesta, koska mä oon enemmän semmonen aamuihminen ja sit just retkelläkin, niin jotkut nauttii niistä illoista paljon ja sitten jotkut aamuista, niin mä ehkä jotenkin tykkään näistä aamuista enemmän, mutta sillä lailla. Katsotaan miten hommat etenee, varmaan aamu palaa tästä seuraavaksi ja silleen. Löytyi ilmasäkistä pieni reikä ja onneksi löytyi. Mä oon ihmetellyt koko reissuajan ja itse asiassa vähän lähtiessäkin automatkalla niin ilma tyhjenee hitaasti tästä säkistä, mutta ihan tuurilla löytyi kyljestä reikä, jonka teippaan korilla teipillä. Mä luulen, että tähän ensinnäkin pitäisi tarttua ja sitten toisekseen niin tää on niin pieni reikä, että mä veikkaan, että tää kyllä myöskin auttaa itse ongelmaan. Korillateippi on kyllä hyvä olla setissä mukana, mutta mä oon kuullut, että halvemmalla pääsee kun ostaa höyrysulkuteippiä rautakaupasta. Pitäisi olla aika sama asia murto-osa hinnalla. Noin. Jos olisi fiksu, niin pyöristäisi nämä reunat vielä saksella tästä. Kyllä mä ehkä on niin fiksu. Teki hyvää.
Se oli aika perussuoritus. Nyt meillä on lounas seuraavaksi. Tarkoitus on etsiä joku eeppinen paikka istua ja syödä lounas. Niin mä just mietin, että olisiko se tossa rannassa. Tuli hyvä kuva. Voi Herra Jumala, kun on kauniit maisemat. Täällä on niin hienoa, että niin hienot maisemat, että silloin tälle tulee tosi etuoikeutettu olo, että saa tehdä näitä hommia. Nyt on sellainen.
45 sekkaa vielä. On oikein hyvän näköinen. Retkellä paljon hyviä hetkiä ja tää on yksi parhaista. Mulla jotenkin toi niinku ton kosken laskeminen oli sellainen jotenkin, että mulla ei olisi ollut siinä ongelmia, mutta siis se oli sellainen jotenkin ihan vaikuttava kokemus. Se tuli silleen yllärinä, koska en mä muistanut koko koskea. Mä oon ollut niin paniikissa silloin 2 vuotta sitten, että mä en mä muista tämmöstä kanjonia ollenkaan. Olipas hyvät sapuskat ja tuli aika tarpeeseenkin. Oli aikamoinen nälkä. Mutta tällä videolla on yksi sponsori, joka on mökkimies.com, ja Mökkimies lähti tukemaan meikäläisen tämän kesän seikkailuja ja on myöskin hengessä mukana tälläkin Ivalojoen retkellä tai reissussa. Ja mun oli tarkoitus näyttää tämmöistä yhtä tuotetta, tällaista uutta Mökkimiehen Kootamon kattilaa, mutta tässä on ollut semmoinen tilanne, että on ollut metsäpalovaroitus päälle ja me ollaan tuolla Trangialla nyt jouduttu rullaamaan. Niin mutta mä näytän tätä kattilaa nyt tässä, koska musta tää on ihan mielenkiintoinen. Ensinnäkin tää tulee tämmöisessä kuljetuspussissa. Kyseessä on teräskattila, joka on litran vetonen ja siinä on irrotettava kahva, jonka voi kääntää näin päin. Ja hetkonen. Ja se kiristetään täältä. Ja sitten tässä on mun mielestä, mikä on tosi hyvä tässä kattilassa, on tää kansi, joka on tällainen napakka, että se napsahtaa tähän paikoilleen. Ja tässä on kaato, nokka tässä edessä, eli jos pastaa tai nokipannukahvia keittelet, niin tää toimii siinä aika hyvin, koska tässä on tämmönen nokka ja sitten tosiaan tommonen myöskin 3 reikää, jotka sitten päästään sieltä korvausilmaa sisään ja on viimeistelty tämmöisellä hienolla puunupikalla, mutta tää on uusi tuote Mökkimiehellä. Mä en edes tiedä tätä hintaa, mutta mä linkkaan videokuvauskenttään tästä sulle linkin, että jos oot hyvää retkikattilaa vailla, niin tässä on hyvä vaihtoehto. Missähän ne kalat on? Mikä tässä pitäisi niitä hoitaa? Alkaa olla ilta sen verran pitkälle, että meikäläinen varmaan laittaa ton kameran tosta säppiin ja mä menen ensin uimaan, viilentää vähän kroppaa ja sen telttaa, pötköttää ja lukee kirjaa. Ja ollaan tässä kalasteltu ja tuolla Jarilla oli harri tossa kiinni, mutta taisi olla vähän alamittainen, niin päästin sen siitä vapaaksi ja tolleen. Niin huomenna nimittäin nyt alkaa semmonen niin sanottu tykitys. Tulee noita koskia tuossa peräjälkeen. Mä en nyt nimiä tässä muista, mutta kuitenkin alkaa olemaan vaativia koskia. Mutta iso aalto on luvassa, mutta sehän tunnetusti näkyy vähän huonosti ehkä noissa kameroissa. Mutta mä koitan tällä kertaa jotenkin kuvata sitä niin, että se näkyisi vähän paremmin. Mutta ei kai tässä hyvää yötä vaan ja nähdään taas aamupalalla.
Tässä on aamutoimet ollut käynnissä jo parin tunnin ajan ja pikkuhiljaa tässä niinku kerätään kimpsut ja kampsut ja lähdetään melomaan. Tästä kun lähdetään Kyläjoen päivätuvalta, niin on ensimmäisenä Kyläjoen Niva. Heti tämän jälkeen tulee semmoinen kolmiosainen koskisarja ja tässä mennään oikeastaan kosken perään niin kilometrikaupalla ja sitten viimein saavutaan sitten Saarnakönkäälle ja siellä me pidetään taukoa ja se on yksi näistä Ivalojoen koskista, mitkä pitääkin tsekata etukäteen rannalta, että mistä vedetään, koska se on silleen kriittinen paikka, että pitää osua semmoiseen aika kapeeseen kohtaan ja sen jälkeen tulee semmoiset hyökyaallot sieltä vähän niin kuin vastaan mutta vähän semmonen jännitys tässä, että nyt alkaa tää koskiosuus tältä reissulta ihan todenteolla. Mutta onneksi on silleen kuitenkin, vesi on suhteellisen lämmintä, sitä on käyty jo testaamassa useampaan otteeseen ja sitten myöskin ilma on lämmin, niin se lisää sitä itseluottamuksen ja myöskin turvallisuuden tunnetta tai lisää turvallisuutta. Et jos sattuu käymään niin, että joutuu uimaan, niin sit rannalla on kuitenkin helle, että kaikki kamat kuivuu nopeasti ja kroppa lämpii nopeasti. Ja kunhan se ei kuivu nopeasti, se myöskin tarkoittaa tää helle sitä, että pitää juoda koko ajan. Ja en muista kuinka monta pulloa eilen tyhjensin, mutta aika monta litraa meni, tuommoista nalkenepulloa kyllä. Ja ei ole ollut mitään, mulla on yleensä niitä kramppiongelmia ja nyt ei ole ollut mitään, että on nesteytys on toiminut ja ollaan vedetty, mä oon syönyt magnesiumia joka aamu ja ilta ja sit vielä noita tommosia elektrolyyttijauheita ollaan tossa painettu kans kurkusta alas, niin ei ole ollut sen puolesta mitään ongelmia. Me laitetaan tästä kamppeet kasaan ja laitetaan action-kamerat käyntiin ja seuraavaksi tulee vähän actionia. Se meni ihan ok, yksi tömähdys ja nyt tulee Saarnakönkäälle ja sitten katsotaan miten sen käy. Tää oli mun ensimmäinen yöpaikka viime videolla, jos joku ei ole sitä nähnyt, niin kannattaa sekin video katsoa. Tähän lisättynä muuten se vielä, että sit kun sä oot tuolla kanootissa, niin noi kivet, niin ne ei näy kanoottiin oikein kunnolla. Siinä tulee vähän sellainen, että mistä tässä nyt pitikään tehdä. Se vähän niin kuin ekan kuohan ihan oikein sen reunaan. Niin. Se ei ihan kuohaa päin, koska silloin on niin siinä on toinen kivi. Niin. Ja se kuohan niin alla näkyy kanssa. Vähän se kuohasta ehkä oikealle ja sitten vai tonne myllytykseen ja sitten saa nelarit koko ajan vedettyä.
vastapalloa. Muistaakseni, kun mulla ainakin tuli oikealla mistä vettä paljon. Ja tästä tulee vettä mitään. Miltä vaikuttaa? Kaunis paikka. Nyt Jari vetää. Musta sä vedit aika silleen, että se näytti, että sä tuut aika oikeet linjaa siellä. No niin, mä katsoin sulle ihan samaa. Mä katsoin, että sä oot ihan liian oikein. Niin mä katsoin kans ihan samaa. Mut mä mun mielestä menin ihan hipoin niitä. Niin mäkin menin. Kun mä menisin musta oli ihan selvän näköinen sit tosta sit oli. Siis kohdilla oli. Niin, siinä kohdalla. Mut se tuli aika yllätyksenä, että se tavallaan se niinku se kuohu ja ne kivet, niin ne oli aika leveitä. Niin silleen, oli. että tuolta rannalta se näytti, että se on niinku se silleen... oli ihan kiinni siinä niin. kohdassa. Joo. Mutta ei siitä me jouduin vähän niinku slaidaa sinne niinku vähän oikealle. No sen takia mä katsoinkin, että sä menet tosi oikealta, koska mä kuvittelen, että tossa on se näkyvä paasi, että ne on ihan kiinni siinä. Niin. Siinähän on monta metriä. Niin on. Mä ihmettelin, että miksi sä menet niin sieltä. Oikein. Niin. Mä menin ihan hipoin nyt. Niin, ihan sama juttu. Aivan. Tuliko sulla vettä? Jonkun verran joo. Kyllä se ihan tänne nyt ylös. Joo. Aika hieno. Mulla oli tässä kohdassa, kun mä olin 2 vuotta sitten, niin mä olin ihan vittu. Mä voin... Näkiks kukaan? Se oli kivaa. Se oli äärimmäisen siistiä. Mikä fiilis? Aika hieno. Just toi on niin siistiä. Tää on ihan mielikuva hieno.
Todella upea. Puolivälin jälkeen kun tulee se, vittu tuolta tulee tämmöstä nöyhyä. Joo. Ja sit kuitenkin sit siinä tulee semmonen niinku hiljainen vaihe, missä pystyy oikein miettimään, että mitä niitä tekee. Joo. Vähän harmittaa toi oma kauneusvirhe tossa. Mä tajusin tuossa yhdessä kohtaa, että saakeli piti olla ihan oikeassa laidassa siellä lopussa. Mä jotenkin, mä niinku jäin ihastelee vähän maisemia tossa. Sen niinku kun vaihettiin puolta. Ja sen jälkeen mä katsoin, että ei vitsi mitä upeeta on vielä tällaista kaikkea tällaista vähän niinku linnanmakin fiilistä. Ja sit mä tajusin, että ai saakeli, että tossa on toi se loppukengässä, että se piti olla ihan oikeassa laidassa. Että nyt mulla on vähän niinku kiire. Mä lähdin hulluna kauhoa. Eikö mä tajunnut, että siinä on Akavirtan iso kiven niin vieressä. Mistä mä vetäsin vahingossa keulan siihen, niin sittenhän se käänsi mut niin ympäri. Onneksi siinä oli kuitenkin pilasit monen verran itsensä takaisin, ettei sinne. Mä miesin myöhästyä siitä alusta siis. Huomasit, kun mä aloin kauhaa ihan sikana, että piti niin leikkaa sinne oikealle. Joo. Ne vähän tuli yllätyksenä, semmonen rykelmä siinä. Mitä päin? Ei mulla ollut mitään ongelmaa siis siinä, mutta meidän tuli ihan käyttää voimaa, jos mä ehin sinne oikeassa. Lähdin vähän liian silleen löysästi ehkä niin liikkeelle. Nyt pysähdyttiin Erakko Unto Koivusen kämpälle. Viime kerralla mulla kävi silleen, että tuo Penttilänkoski alkaa tästä kämpältä melkein suoraan, niin mä niin vahingossa ajauduin sinne koskeen ja sitten mä en päässyt käymään tässä, niin nyt korjataan se virhe. Vähän on huonossa kunnossa. Siinä on selvästi untosukset. Olisikohan tää sauna? Toisaalta ei ole se on varmaan savusauna, veikkaisin. Kyllä. Siinä on yhden ihmisen lauteet. Erakko ei tarvitse kuin yhden hengen lauteet. Tää on vähän huussin näköinen, mutta se on vähän saanut siipeensä, se on kaatunut. Onko tässä ollut joku vielä vanhempi rakennus tässä? Joku osaa varmaan sanoa videokatsojista, että eihän tällaista hormia rakenneta ihan huvikseen vaan. Kyllähän tässä rakennus on ollut. Sitten hormin edessä on tämmönen syväkuoppa. Kyllä on ollut Erakolla tässä aika mahtavat maisemat. Toi on aivan upea toi vastarannan jyrkänne, mikä tuo näkyy. Ja todella jylhä paikka. Matalaut näyttää kivikkoilta.
Muuta meni hyvin, mutta siinä Penttilänkoskessa siinä alussa niin johonkin kiveen kolahti. Muuten meni ihan puhtaasti. Meni muuten ihan hyvin, mutta vedin kyllä pahimman crashin tällä reissulla. Oikeesti? No. Missä? Missä aika keskivaiheella. Semmosen ihan Tömähti kyllä liikaa vaan tuohon pohjaan. Musahti aika ikävän kuulosta. Oli hauska tää lasku, että sanotaan että mennään ensinnäkin keskeltä, mutta sitten täällä on niinku kiviä tässä matkan varrella. Mulla kolahti pari kertaa, mutta ei ollut mitään. Ei olisi ollut mitään keinoa välttää. Vastaavasti kuolla. Niin tyhmiä valintoja, ettei jos on niinku itsellä sellainen fiilis, että nyt mä en tiedä miten toi menee. Niin. Että näyttää siltä, että toi tippuu tuolta. Sitten mennään rannalta katsomaan, miten se menee. Katoppa tonne keskelle, semmonen terävä niin, kyllä. Niin kuin lähempä menisi. Niin joo. Siinä oli yksi paikka, tommonen kiva paikka, aika iso kuohu oli. Onko hieno kohta? Niin no. Tuolla siis tuon parin mutkan takaa jo. Mä olen niin adrenaliinipaukuissa, että mä oon vähän silleen niinku... Kyllä mä muistin, että täällä oli hienoa, mutta en mä oikein... Jotenkin nyt tää on hienomman näköinen kuin viimeksi. Tultiin Annankaapin kentälle, joka on tällainen Appisjoki suulla. Appisjoki virtaa tuolla suunnassa. Ja tää on tällainen kivikkoinen, matala paikka ja tarkoitus on jättää kanotit tähän rantaan ja sitten mennään tonne laittaa leiri pystyyn ja silleen. Ihan jees fiilis. Päivä on mennyt ihan kohtalaisen hyvin, mutta kalaa ei ole tullut, mutta ehkä sitä saadaan tänä iltana. Katsotaan.
Saman verran. Mitä? Tuliko saman verran nyt muussia? Saat sä tarpeeksi? Joo. Oi. Tää on kyllä ihan huippukuivattu ruoka. Mä tiedä, menettääks tää hirveästi tästä kuivauksesta. Onko se tuoreena? Jari päätti vielä lähteä koittaa kalaonnea tonne joelle ja meikäläinen on vaan mä jotenkin niin loppu, että mä en jaksanut mennä. Ja otin kirjan käteen, mulla on vielä tää ihan muutama kappale tai pari kappaletta lukematta tästä Kaikki luodun linnusta kirjasta, mistä mä puhuin aikaisemmilla videoilla, ehkä olette nähnyt, mutta ajattelin tän lukasta loppuun vielä tällä reissulla. Mutta tänään oli aika fyysinen päivä ja oli Koskissa vähän tekemistä. Ja just puhuttiin Jarin kanssa, että ollaan molemmat opittu aika paljon tässä tällä reissulla. Ja sitten ennen kaikkea kun itse peilaa sitä 2 vuoden takasta reissua, kun mä olin täällä Ivalojoella, niin tuntui, että mulla oli jokaisessa koskessa aina kolisi ihan kunnolla niin kuin kanootin pohja kiviin. Niin nyt tuntuu silleen, että oikeasti hallitsee hommaa, että on niin kuin semmoinen hallinnon tunnettua koskessa ja sitten silleen, että pystyy oikeasti tekemään päätöksiä, että näkee jotain. Ja ennen kaikkea tunnistaa, osaa lukea sitä virtaa ja tunnistaa ne kivet, minkä yli pääsee. Ja sitten osaa niin kuin, nähdä ajoissa sellaiset kivet, mitkä pitää väistää. Ja se ei ole tuo kovassa vauhdissa niin kuin, täysin niin kuin, yksinkertainen juttu väistellä kiviä, koska sitten sieltä tulee lisää niitä kiviä koko ajan kauhealla vauhdilla. Mutta nyt on vähän semmoinen, niin kuin, tänään huomasin, että mä oon oppinut niin kuin, melomaa, niin kuin, jos vertaa 2 vuoden takaisin. Niin, tietenkin tässä on elinikäinen oppiminen vielä edessä, että tässähän ei niin kuin, valmiiksi tulla, että Suomen kovimmatkin melojat treenaa sitä hommaa ihan säännöllisesti. Että, mä luulen, että mä rupean nyt lukemaan tätä kirjaa tässä ja sitten mä menen yöpuulle, niin ei kuvata sitä hampaiden pesua nyt tähän, vaan nähdään suoraan siellä aamupalalla huomenna. Hyvää yötä vaan. Onneksi tajusin toimia oikein. Mulla on heittoliina mukana. Inreach, jolla voi hälyttää apua. Pinnisetti. Se on myös sellaista vaaraa, että joutuu oikeesti kaatuu ja joutuu kallioon alle.